Okay, ladies and gentlemen, 9-11 tea time. Being of first, 2 times and reigning Niemeranta Hills champion, the local boy Jack O. Kikko Man. Woo! Oh, hei! Nyt se ei tullut ansaa yhtään. Being of next, the reigning Holy Disc Golf Club putting champion Tuomas Pumas Sölste. Ei samalla. Eipä liikaa. Being of next, 2-time Niemeranta Hills champion Jones Furniss. Yep. And being of next, 1-time Niemeranta Hills champion Teemu Swamps End. Woo! Huh? Siellä ei osutti. Oi. Raivon. Ai niin joo, tässähän... Mikä tässä? Tämähän vissiin tosta keskeltä vähän meneillä. Onko mä sen kiitoa tavoin? Tässä noin keskiketju. Onhan siellä keskellä. Vaan kevyemmin. Oho. Oli huonoin. Se oli par frame. Kuvaako? Tästä tulee hovaa. Liian aikaisin maassa. Aika hyvän näkö. Otappa jatkoppa. Se on siinä samaa. Näköjään kaikki jää tuon verran kympi. Skipillä kuri. Sinne asti. Siinä. Ai, joo.
Parkkiruudun kohdalta. Oho, se jäi paljon aikaisemmin. Joo, ei nää. Ei siitä. Miten käy ihan päin. Tuo laastari ei enää pidä kovin hyvin tossa. Ringillä. Takaove. Miksi heitit takaove? Mä hidastin vauhtiikin, ettei se menisi takaoveen. Se käsi teki kyllä voimeen. Liputtaa. Radan pisin väylä. Pelattu joskus 250, nyt 240. Ai että, hyvin heitti. Se sivuovehan näkyy vasta siellä aika lopussa. Ai niin joo. Ei sitä ehkä tässä alussa tarvitse pelata vielä. Oho, tuli pieru videolle. Ai jaa, saatto ehkä tulla sieltä. Onko? Teemu nyt kyllä. Joo. Se oli sulle aika tärkeä. Joo. Ei se ole toivoisin tuonne oikealle. Oh no, oho. Ei. Läpi. Meni se varmaan putiin. Onko se sinessä? Miksi mä flippasin sen? Oh. Se teki sen näköjään. Aika näin. On se ansaittu sit. Sitten mä flippasin tommosen. On siinä vielä yksi päivä, se voi mennä ihan päin perään. Mä tommosen neppiforeen flippasin. Pieni OB-riski, että miten se rullasko ja Jaksaa. tekopaikaa. Tippuu aika lailla siihen kohti. Niin se tippuu tähän mä näin. Tuliko loppukiristä loppuliri? Siihen loppukiri joo. Eli tää on paariputti. Jostain tästä se varmaan sitten rollasi.
today. Käyn nostelussa väliin istut pois. Viisi jo lähti. Mä käyn nostelemaan. Niemeranta Hills 2025 champion Teemu Swamps End. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä, kiitos kysymästä. Hyvä. Ne mandopyrkit on kyllä hyviä. Oo. Ei muuta kuin palkintoja esiinpäin. Oliko se niin, Jaakko, että jos voittotulos on plussalla, niin tämä kisamuoto jää historiaan? Kyllä se olisi hyvin ansaittua, että näin käy. Joo, Eikö se tullut nollaan kuitenkin lopussa? Eikä 3 sillä oli. Se voitti +3. Niin. Jaa. Joo. Elikkä kisahan alkoi jo todella huonosti jokaisella ykkösväylä, kunhan Pipe laittaa ne videot, niin historia huonoite ykkösväylä. Se enteili tätä hommaa. Niin. Mutta voittaja aina voittaja. On. Aina on voittaja. Ei voittajalta yhtään. Mulla jäi... Kannattaa hankkia tommonen auto, missä on korreikata. Kasaan. Niin, auto. Tai tänään sen ruskankin takia on vaan. Miksi penkit nurin? Niin. Onnea mestarille. Kiitos. Entä Master sitten, Chef. miten me Se on jatketaan Master tässä? Jatketaan. Mitä itse ostit itsellesi palkinnoksi tänä vuonna? Mulla oli kaikille aina tärkeä toimiva lahja. Eli tässä oli Jesarin Oho. lupa ja sitten pakkausteippirulla. Täällä olisi tarvittu polvien ympärillä. Ois kyllä. Ah. Tässä on se sulle uponnen kiekon tilalle kiekko, joka ei uppoa. Onpa hieno. Onpa Mikä ihan se on? Noita Oho! No, seuraava. Friboi-kierroksilla aina kysellään tämän perään. Me ei Tumen kanssa tarvita sitä, mutta onneksi voittaja yleensä käyttää. No niin. Tässähän on Pehmeä. tästä alkaa Pyttysui. muodostaa selkeä Suomen kesää varten tämmönen valmis fripapäki. No oota, mä jopa... Tämmönen mökkisetti. Tämmönen. Järveen. Aina tarvii energiakierrokselle. Noin. Tuommonen. Ja vielä ei lopu. Onpa hieno. Oi, Tulitikkoja ja ei vieläkään. Tää on oikeesti suomalainen Toinen. Oi, montako askia tulee? Sä ostanut koko vakaa sieltä. Mulla jäi 2 senttiä vai. Ei. Näitten kanssa voi lähteä vaimonkaan mökille. Nyt on Niin. vähän härski heittämään. On. Kyllä näillä Niin. nyt kelpaa harrastaa. Ja Joo. ei mitään.